otsikko saattaa herättää teissä ihan kuvastakaan ei saa sen enempää selvää kuin otsikosta, mutta koulun joustamista niin tulee ainakin mieleen tällainen ongelma, mistä olen kuullut, että yleisesti Helsingissä on jo aika lailla rikas ja moninainen etninen pohja koulussa ja sitten on jopa näitä uskonnottomia, joka tarkoittaa sitten sitä, että pitää ainakin nykymallin mukaan järjestää tosi monenmoista uskonnon opetusta ja aina ilmeisesti välttämättä hyvän päteviä opettajia kaikille bahailaisille ja muille löydy. Voidaanko täällä joustamisen linjalla sitten lopettomasti mennä? Vai pitäisikö keksiä jotain jyrkempiä ratkaisuja, ajaa kaikki uskonnot pois koulusta tai muita, jos aloitat siirrymään? Ai sä ajat, että tämä joustaminen, että se koskee uskontoja, koska meilläkin oli vähän vaikeuksia ymmärtää, että mistä oli nyt kyse tässä niin, debatissa. Minä vaan halusin alkaa puhumaan uskontoja. Okei, sinä vaan halusit, koska myöskin on kaupungilla on sellaiset legendat, että vanhemmat ovat hirveän ilkeitä ja vaativat oikein paljon. Ja mun mielestä se ainakin on, mitä mä oon kuullut, niin se on kyllä enemmän urbaani legenda kuin totuus. Sitten joskus kun puhutaan, ja me tiedetään, että on ainakin yksi ehdokas, joka tänään Metrolehdessä mainosti, että kun hänet valitaan, niin kyllä suvivirsi säilyy koulussa. Onko hän ehdokas täällä tänään? Mä en tiedä. Mut siis usein, moneen kertaan on näin, että opettajat nimenomaan ovat hyvin tarkkoja tämän suhteen ja vanhemmat aika paljon suvaitsevat. Mä ehkä lähtisin siitä, että monikulttuurisuus sinänsä, oli kysymys suvivirrestä tai mistä tahansa traditiosta, niin se ei ole rajoittamista, vaan sitä, että pystyisi oikeastaan mahdollistamaan mahdollisimman monia perinteitä. Tämä tulee sun kysymykseen siitä, että miten tämä uskontojen rooli koulussa, niin henkilökohtaisesti mä en näe, että niitä erityisesti kyllä tarvittaisi lainkaan niin tunnustuksellista uskonnonopetusta koulussa. Mutta me ollaan tultu Helsingissä vähän välillä erikoiseen tilanteeseen. Mullakin siis vaimoni lapsi, jos se näin sanotaan, niin hänen koulussaan rehtori oli järjestänyt tilanteen niin, että kaikkien eri uskontojen opetus on samassa luokassa kuin myöskin niin sanotusti uskonnottomien. Ja kun vaimoni siitä soitti ja sanoi, että tämä on ehkä pikkasen erikoinen tilanne, että se, että emme harjoita kristinuskoa, ei tarkoita sitä, että me oltaisiin niin islamin tunnilla samaan aikaan ja vielä eri-ikäiset, johon rehtori totesi hänelle, että noita, niin kuin, näitä pieniä vähemmistöuskontoja ja tämmöisiä, niitä on niin paljon. Ja sitten yrittää kysyä, anteeksi, mutta tämä, niin kuin meidän idea on just se, että ei ole niin kuin mitään uskontoa. Että niitä pitäisi laittaa erikseen. Meillä on laki siitä, mutta sitä noudatetaan Helsingissä huonosti. Nämä on sitten ihan oma juttuunsa. Ne kuuluu ihan muille ehdokkaille, onko oikeasti jossain koulussa suuri vaikeus se, että lauletaanko suvivirsi tai ei, epäilee. Joo, no suvivirsi on tuolla lähinnä huolissaan muutamat lehdet. Mä otan tämän nyt esiin, vaikka te varmaan olette tästäkin innoittavasti samaa mieltä, mutta Lasse Kuusa on maininnut, että ei kannata erityiskouluja esimerkiksi islamilaisille. Voitko vähän kertoa pidempi sanoiksi tästä, vai olen kolkenut väärin? Niin, mun mielestä on hyvä, että on hyvin koulutettuja islamin opettajia, mutta luulen, että meidän yhteinen peruskoulu, ja tästä me tulemme kyllä olemaan niin kuin äärettömän yksimielisiä, että meidän yhteinen tasa-arvoinen peruskoulu on sellainen timantti, jota pitää säilyttää. Ja sitä kautta, jos käydään kaikki käyvät yhteistä peruskoulua, niin on parempi. Jos mä inhoan valtavina mukana oloa, mutta tossa mä kyllä teidän saa suosia. Joo, että siis me ollaan innoittavan yksimielisiä tästä asiasta, niin sä oot oikeassa. Okei, jos mä nyt asetankin tämän sitten näin, että jos aloitetaan Osku Pajamäestä, niin onko sinulla jotain, hiertääkö sinulla RKP:n toiminta kouluasioissa? Esimerkiksi onko nyt ihan no ei se kyllä kyllä Helsinkiin mitenkään tämä pakkoruotsi Itä-Suomessa, mutta onko tulee mieleen mitään valittamista tähän väliin? Ei siis.
meillä on ihan erikseen, meillä on opetustoimessa, meillä on ruotsinkielinen ja suomenkielinen jaosto ja siellä ruotsinkielisellä puolella on yhtä lailla sosiaalidemokraatit vaikuttamassa. Niin varsinaisesti. Mun mielestä ihan samanlaista nipotusta omien koulujen puolesta kuin ihan kellä tahansa kunnallispolitiikolla. Et mä en näe siinä suuria eroja. En näe myöskään, että ehkä suurempia eroja voi löytyä niin kuin Helsingissä niin sanottujen sopimuskoulujen ja sitten kaupunginkoulujen välillä. Ja sekin johtuu pitkälti lainsäädännöstä, kun että meillä olisi suuria ristiriintoja nimenomaan ruotsinkielisen kouluverkon ja suomenkielisen kouluverkon kanssa. On yksittäisiä tapauksia, mutta ehkä laajasti ottaen se kaikki liittyy näihin niin kuin kouluverkon leikkauksiin. Okay. Eli ei mulla RKP:lle mitään valitettavasti. Okay, muille on. Mä olen just tähän menossa, että kun olet muiden muassa ollut väittämässä, että yksityiset sopimuskoulut saattaa saada kuluihinsa näitä liian suuria korvauksia. Ja tähän ilmeisesti liittyy myös näitä kaksikielisyyskysymyksiä, niin onko Astrid Thors tästä samaa mieltä? No on se vähän mielenkiintoista, että tämä niin kuin lisä, joka on tarkoitettu, koska pienemmälle kieliryhmälle esimerkiksi kirjat ovat kalliimmat. Se on tarkoitettu, että sellaiselle, että niin kuin suomenkielisille ruotsinkielisessä kunnissa ja päinvastoin. Ja kuitenkin koululla, jolla ei ole tätä lisää kustannusta, saavat tätä niin kuin suurempaa korvausta, jolla voisi ylläpitää aika paljon enemmän kunnallista koulutusta. Joo, ja siis niin kuin Jarolle sanoin, nämä sopimuskoulut, niistä yksikään ei ole siis ruotsinkielinen, mutta ne saa siis valtiolta tukea siihen, että niin kuin kunnat ylipäätään saa tätä tukea, jos siellä on, siis on, lasketaan saaristoisuus, vieraskielisyys, ruotsinkielisyys ja muistuttakaa nyt, mitä siitä puuttuu. Haja-asutus tai muut. Ja nyt meillä on se tilanne, että Helsinki täyttää kaikki nämä kriteerit, mutta näin, ja erityisoppilaat tietysti. Ja mutta sopimus... Paitsi saaristolaisuus, niin, ei edes lauttasaaressa. Mutta meillä on siis saaristoa, eli me saadaan myös sitä tukea. Ja nämä menee kaikki sopimuskouluille. Eli kaupungin koulut jää näistä paitsi, ja sopimuskoulut on hyviä kouluja. Siinä ei ole mitään, mutta niin kun se epätasa-arvo liittyy siihen, että niiden tulokehitys menee eri suuntaan. Sopimuskoulujen tulot on niin kuin tavallaan jatkuvasti nouseva, kun kaupunginkoulut joutuu kamppailemaan kaikkien näiden probleemien kanssa. Ja tässäkin ollaan kyllä nyt ruotsinkielisten kanssa samaa mieltä. Ja no sanotaan, ei meillä ole mitään mittausta, että ovat kaikki samaa mieltä, mutta mulla kyllä on siis kouluasioissa tällä hetkellä tämmöinen nimbi, että nyt ollaan tavallaan niin kuin lakkauttamassa 4 lukiosta. Yhden ollaan lakkauttamassa, niin kuin 25%, jos mä oon oppinut jotain koulussa. Vastaavan rajua leikkausta ei ole tehty suomenkielisellä puolella, ja jos me saataisiin osan tästä melkein 4 miljoonasta, niin voisimme ylläpitää sitä Sandelsin koulua, jossa on niin kuin musiikkierikoistuminen ja jossa on tuotettu yhtä sun toista musikaalia. Et siis tää on niinku aika hassua. Susanna, tuut sä apuun sitten, kun me taistellaan niinku intohimoisesti tämän Sandelsin puolesta, jossa on siis tuotettu ihania musikaaleja, jossa toimitaan niin kuin koulun pitäisi olla. Et siellä on nuoristointa, kulttuuritointa ja koulua. Meillä on aivan liian paljon tätä, että siis niinku kaikki asiat on erikseen jotkut luokat toimivat jossain. Mä haluan pikkasen ehkä siirtää tätä keskustelua niille urille, mitä mä ajattelin tuon niinku tematiikan käsittelevän, kun tuon otsikko saatiin. Me jäin miettimään, mun on pakko tässä kysymyksessä, Astrid aloitti siitä, mä oon loputtoman kyllästynyt tähän, että jokaisella on jotenkin oikeus nyt tsättiä vanhempia. Kaikilla on joku esimerkki vanhemmista, jotka vaatii kasvisruokaa tai feng shuita tai jotain vastaavaa. Mä väittäisin, että tämän hetken niin kun vanhemmat, työssäkäyvät perheet joustaa joka hemmetin suhteessa, joka suuntaan. Ja se mitä mä nyt on, mulla on siis 14-vuotias poika, eli yläasteikäinen. Ja kotonani asuu sitten myöskin ala-asteikäinen, itse asiassa Bangkokista tänne muuttanut kaveri. Ja mä oon seurannut näitä ja voi sanoa, että niin opettajista, mä lupasin, mun on pakko sanoa se. Opettajissakin on kyllä aikamoinen variaatio erilaisia joustajia. Et osan kanssa asiat toimii, osa ei halua olla oikeastaan minkään muun kuin sen ihan perustruktuurin mukaan yhteydessä vanhempiin. Ja kyllä mun mielestä
koulun pitää jossain määrin myöskin joustaa sen mukaan, kun vanhemmat alkaa tekemään yhä pidempiä päiviä ja muuta. Ei ole niin helppoa toimia, vaikka kasvatusvastuu on vanhemmilla ja koulun yhteisöön opettaminen on sitten niin kuin koulun opettajilla. Ja kun mäkin olin ajatellut sanan, jota me joskus ajattelemme ennen kuin sanon joskus, niin tuossa oikeastaan niin kuin ongelma on siinä, että on enemmän liian paljon vanhempia, jotka eivät välitä, jotka erilaisista syystä eivät välitä. Mutta meitä on kummastuttanut se, että miksi opettajien ammattijärjestö käy tavallaan tällaista kampanjaa niin kuin vanhempia vastaan. Ja miksi OAJ väittää virheellisesti, että opettaja ei saisi ottaa pois esimerkiksi veitsiä koulusta. Se on ihan täyttä peetä, koska meillä on Suomessa, kun minä nyt olen vähän juristi-turisti, niin meillä on pitkään ollut erityisen tarkkaan säännelty nämä veitset ja semmoiset, ja ne saa ottaa pois ihan niin kuin hätätilot. Miksi väitetään väärin? Mä en kässä, jos joku tietää. Ollaanko me molemmat myös sitä mieltä, että mä en myöskään halua opettajille mitään lupia näihin työrangaistuksiin. Mä en halua katsoa sitä, että minkälaisella niin kuin politiikalla, minkälaisella järjestelmällä rehtori tai kuka tahansa laittaa keräämään kaatuneen tarjottimelle lattialta. Jos se homma toimii, niin se on ihan yksinkertaista, eikä tarvitse mitään uusia elementtejä. Jos ei se toimi, niin näin myöskään tuo mitään lisäarvoa. Mutta tämä keskustelu on ollut viime aikoina aika hukassa itse asiassa. Kerro se Gustafssonille myös. Aikamme loppuu tähän. Muuten kerro. No niin. Olet ihan kutsua Gustafssonille. Mutta kiitoksia teille. Kiitos.